Heippa tirallaa, hyvä internet-ystävä. Kasvatukset on ollut tänä vuonna aika pienimuotoisia, mutta tsekatapa nyt kuitenkin, miten pienet chilit mulla oikein voi. Täällä olohuoneessa mulla on tämmönen chili-kolmikko. Aloitellaan tästä isoimmasta, eli Vaarin homepippurista. Tää on aika kivaa chili siinä mielessä ollut, että se on pärjännyt tuommoissa ihan pikkupurkissa, tuommoissa hernekeittopurkissa. Ja tää on ollut tosi vähällä hoidolla mulla, en ole oikeasti tehnyt tälle yhtään mitään kesäaikana. Muuta kuin kastelun välillä, kun on unohtanut ja huomannut, että se roikottaa pahasti lehteen, niin antanut vaan vettä, en ole mitään lannottanut enkä mitään muutakaan. Että kanankakkaa tuolla ruukussa oli silloin ihan alkuun laitoin pikkusen, mutta muuta se ei ole saanut tänä kesänä. Ja on tehnyt chiliä siltikin ja vielä tässä marraskuussakin niin puskee vaan lisää satoa, että silleen aika hauska chili ollut tämä. Ja tämähän on tuolta Maatiainen ry:n verkkokaupasta sitten ostettu nämä siemenet alun perin. Ja tosiaan ollut tuossa ruukussa sitten tuolta keväästä lähtien ja alkuvuosta lähtien, että sinne kylvin siemenet ja ollut ekoja kasveja, mitä tänä vuonna laitoin tulemaan. Ja sitten sen vierestä löytyy vieläkin pienemmästä purkista, tuo on varmaan joku pari desiä tuo purkin koko, eli tuommoinen maustepurkki, niin siellä mulla on tämmönen Lemon Drop Hot Lemon niminen chili, ja näyttää selvinneen siirrosta, ehkäpä tekee lehtiä tuossa uusia ja näin, että katsotaan miten tämä nyt sitten tulee pärjäämään näin pienessä purkissa. Eli tässä on sama idea kuin bonsai chileissä, eli leikataan isompi kasvi katki, sitten leikataan juuristo pienemmäksi ja laitetaan tuommoiseen johonkin pieneen ruukkuun, yleensä bonsai ruukkuun, mutta tässä tapauksessa laitoin tuommoiseen ihan miniskidi mausteruukkuun, missä oli basilikaa mulla ollut. Niin, jännä nähdä, että miten tämä lähtee nyt tässä kasvamaan. Ja tonne mullan pinnalle laitoin katteeksi biohiiltä. No, oli ruukkusora aiemmin, mutta joku irvaili mulle, että se näyttää jäniksen papanoilta, niin ajattelin, että tuo voisi olla vähän tämmöinen hienompi ratkaisu sitten tämmöiselle kasville. Ja se tulee siinä kasvamaan ja katsotaan, miten se sitten pärjää. Ja sen vieressä on sitten pistokas samaisesta kasvista. Ennen kuin tämän vedin pieneksi matalaksi, niin nappasin siitä tommosen niin sanotun latvapistokkaan. Eli oikeastaan vaan ihan huvin vuoksi ja varalle. Eli tämän voi sitten vaikka antaa jollekin kaverille tai kasvattaa isommaksi kasviksi, jos se nyt tuossa juurtuu, ja pitäisi kyllä juurtua. En usko, että siinä mitään isompia ongelmia on, niin ihan vaan tommonen pieni varakasvi tuosta. Ja nämä on tosiaan ollut aika hyvin luonnonvalon armoilla tässä pelkästään, että pikkusen on joinakin iltoina saanut tuommoista LED-valoa tuolta liian kaukaa. Eli sillä nyt ei varmaan hirveästi ollut merkitystä, mutta pikkusen lisää valoa on saanut, ja varsinkin nämä pienemmät kasvit, niin se valo on niin kaukana noista, että sillä nyt ei varmaan käytännössä ihan hirveästi ole merkitystä ollut, mutta kuitenkin ehkä pikkusen sitten auttanut näitä. Ja sitten mennäänpä niihin isoihin muutoksiin. Jos oot seurannut mua tuolla IG:ssä, Instagramissa, vink vink, olli.leppisaari, niin ehkä tiedätkin, että me hankittiin tommonen tontti, missä oli purkukuntoinen talo, mikä on nyt purettu, ja ollaan nyt alettu rakentaa sinne uutta taloa, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että tulevaisuudessa mulla tulee olemaan käytössä oma piha, missä voin tehdä ihan mitä mua huvittaa. Hahaha, hulluja kokeiluja. No joo. Niin tää on aika iso muutos, sillä näitä videoita, mitä on tehnyt tältä yli 5 vuotta, ehkä 6 vuotta, en enää muista, en pysy mukana, niin tässä on hyvin paljon ollut matskua siis sisäkasvatuksista ja parvekkeelta. Niin nyt on kiva päästä ottamaan videolle haltuun enemmän noita pihahommia ja tehdä kaikenlaisia kokeiluja. Ja tarkoitus on nimenomaan tehdä luonnonmukainen, semmoinen helppohoitoinen piha, mistä tulisi mahdollisimman paljon syötävää, mutta semmoinen, että sille ei tarvitsisi kuitenkaan rehkiä ihan älyttömästi. No, aluksi tietenkin joutuu, mutta silleen, että pitkässä juoksussa olisi vähän työtä ja sitten vaan keräilisi satoa sieltä itselleen niin paljon kuin huvittaa. Tästä tosiaan lisää sitten joskus ensi vuoden puolella. Kiitos ja palataan asiaan.